Moi pitkästä aikaa. Mä teen tän videon pitkästä aikaa siis. Mm, Joo, kiva tehdä taas tämmönen. Ja kiva, jos katsoisitte tämän videon, koska ette oikein ole minun muita videoitani katselleet. Mutta en todellakaan pakota. Mutta nyt mä vakuutan, että tämä ei todellakaan kestä 10 minuuttia. Maksimissaan 5 minuuttia. Ei mulla todellakaan niin paljon asiaa. Mutta haluun puhua JPVstä. Elikkä JPVllä oli tämä mun serkkuni alle viikon. Se siis ei oikein osannut silleen pelata tätä, tai osas. Mutta se halusi sen, kun mä en enää halunnut pelata sillä. Siis sehän on oikeasti tää Wake SS. Mutta se lopetti silläkin pelaamisen sen takia, koska niin se poisti sitten sen toisenkin ihan mun pyynnöstäni. Ei se jaksa enää. Joten ihan normaalia. Ei kukaan mun luokkalainen pelaa tätä oikein, paitsi mun paras kaveri tai parhaat kaverit. Ja niitäkin on vaan 2. Että niin. Et mä oon, tai siis mun tai niin, niin mä annoin Wake SS eli mun serkun poistaa JPVn, eli mä en yhtään tiedä kuka sillä nykyään pelaa. Se voi olla ihan kuka vaan. Jopa myös joku mun kavereista. En tiedä. Mutta jos niin joku teistä pelaa sillä, niin voi kertoa mulle, kun ei oo vielä kertonut. Mut mä oon kuitenkin sen kaveri. Kuka sit ikinä onkaan. Kuten huomaatte, ei ole JPVtä, muuta kuin 2 leveli. Se ei mitenkään lohduta mua, mutta silloin oli ihan kiva pelata, mutta kunnes te aloitte haukkumaan, niin se ei ollut kivaa. Mun Besuja halusi tähän videoon myös. Tai ei välttämättä halunnut, mut pääsee silti. Janina Roosa on mun parhain Besu. Ihan täällä MSP:ssä vaan. On ihan samiksia. Sitten Alex. Kans tosi hyvä Besu. Ja sitten Smile. Se halusi tähän videoon. Mä toivon, että te katsotte tätä videoa. En tietenkään pakota. En todellakaan pakota ketään tekemään yhtään mitään. Mä oon yrittänyt olla teille aika ystävällinen. Teille kamuille. Koska mä en halua, että te vihaatte mua millään tavalla. Kun mulla on muutenkin oikeassa elämässä tarpeeksi huolia, niin ei oo kiva, jos täälläkin sanotaan päin naamaa jotain. Voitteko auttaa mua 14 levelille? En saa puhua. Niin 14 levelille, kun aika kuitenkin silleen puuttuu vielä aika reilusti. Mutta mä autan teitä kans, jos te autatte mua. Mä oon teitä myös autellut Famessa kaikkia. Ihan kaikkia. Tai niitä, ketkä käy täällä Onlinessa eniten. Esimerkiksi näitä alhaalla olevia kamuja. Niin niitä.
mulla oli pientä säätöä tossa ton Bandikamin kanssa, niin mä en sen takia ollut tehnyt aikaisemmin niitä videoita. Joo, okei, venähti taas vähän sen ylimääräistä aikaa, mutta ihan sama. Mitäs muuta mun piti sanoa? Sen ainakin, että mä teen näitä kyllä lisää, kun mä saan jonkun hyvän aiheen. Voin mä ihan muuten vaan puhua teille. Saatte kysyä multa mitä vaan, kunhan se niin kun tavallaan liittyy niin kun, tai että se ei oo mitenkään henkilökohtainen, paitsi no ikä ei haittaa ollenkaan. Mutta niin, kun mä oon jo muutamien Fasekamukin, niin ei haittaa. Mä en siis tunne teistä ketään, mutta silti mä oon jotenkin kamu siellä. Mä tykkään saada uusia kavereita, mut lähinnä luonteen perusteella, että jos te ootte kauheen myrtsää tai jotain tämmöstä, niin en mä sitten tykkää olla oikein kaveri. Mut eihän sille tietenkään voi mitään, jos te ootte semmosia. Ihmiset on erilaisia. Mut lähinnä mä halusin sanoa teille, että hyvää syyslomaa. Oli taas kiva puhua puhevidiin. Mä teen näitä lisää. Moikka!